terve, meikäläisen nimi on Jontaloksi ja tervetuloa uuteen videoon pari. Tämä video aiheena on, että aitoa blokkaamista. Joo. Mä en ymmärrä väli mun kiusoja, jos suoraan sanotaan. Ei niitä tarvii aina ymmärtääkään. Esimerkiksi se viime kukokulma messakeisiin, sitäkään en ymmärrä. Miten on edes saanut sellaisen päähänsä. Joo, mutta aivan sama. Nyt ei enää keskustella siinä asiasta. Mä näen siinä oma videonsa nyt. Joo. Apua. Mä en ainut tuoda puhtiin housui. Viisi hirsisampongi on mennyt jo. Boksereita mä aina ei toimunut. Joo, se on en luonut. Mun mielestä mä otin sen hinsensampon mukkakin. Mutta joo, aivan sama. Kello on 10.35. Ja mun on pitänyt lähteä tätin tyköön tästä näin. Joo. Mä en tiedä, missä puhtaat sukat menee. Eikö siis likaiset sukat? En ymmärrä, mihin mä oikeesti laittanut se hiilisäistämpo. Jos te ihmettelette, mikä tää on, niin tää on älykello, joka vihdoin ja viime on se kello, joka toimii edes jossakin mun puhelimessa. Oisahan se ihan siisti, olis käyttänyt sitä smartwatchia, mutta ei se halunnut toimia. Tai sit mä en osannut käyttää sitä tai jotain. Tänään jostain kumman syystä ei oo tarvinnut ottaa särkylääkkeitä. Otin mä silti varmuuden vuosi koko kopan, missä on 30 tabletti. Minä en nyt ymmärrä, missä on mun hiilisäistösampoo. Joo, mä pilasin pitkästä aikaa kukokulmasta pizzaa itselleni.
Mä oon enemmän Loden puolella kuin eilen, kun Lode ilmoitti striimissä, että Jonttu katso noita käyttäjän nimi siinä lukee, että Joonaksella olisi muka mäyriä laittomasti kotiosoitteessa, vaikka mulla ei ole mäyriä. Sitten ihmettelen, mikä tämä ihme lote-tyyppi on? Mä meinasin lähteä ilman hupparia ja pipoa ja kaiutinta liikkeellä. Tänään ehkä vois ehkä pelata VR, tai huomenna vois ehkä pelata VR. Tai se olis se, millä pystyis kopioimaan levyjä. Niin. Pitäisikö sukupäivä mennä vaikka Tokomanille ja osta töihin levyi. Kerran kun mulla on nyt CD-soitin, millä pystyis kuuntelemaan. Mitä mä otan kämpää avaimen mukaan? Joo, to huppari. Voi voi, minun sählinkiä. Minä voin kyllä näyttää ne koirat mun vielä. Miten voilla? En nää muutenkaan jonnet usko sitä. Mutta minä sanon totuuden, että minulla ei ole mäyriä. Se Jonne sanos, että hän ymmärsi sen, mitä minulla luki silloin TikTokiin. Sanotaan, että minulla olisi mukaan 2KBL-mäyrää, vaikka minä tarvitsin sillä mäyräkoiraa, niin hän mukaan sanoi, että hän ymmärsi sen, vaikka hänellä luki. Että Joonaksella olisi mäyriä laittomasti kotona, vaikka ei ole, kuten ne olette nähnytkin. Niin on monta kertaa, että minulla ei ole mitään mäyriä. Entä mä voin niitä näyttääkään, kun mulla ei ole niitä mäyriä. Mä olen vaan tarkoittanut, että mäyrä koiraa. No, mitä mä teille selitän, kun ette kummiskaan mitään ymmärrä. Joo. Mä sain nyt Vanguardin päivitettyä ja tänään tullut Vanguardin striimi. Eilen oli vain joku pieni striimi. En viittinyt jättää sitä väliin. Striimasin jotain muuta peliä kuin Vanguardi, vaikka siinä otsikossa lukee.
Ei vai, Maikki. Maikki. Ks, ks. Ks, ks. Ei kiinnosta. No. No ei voi sama. Ne jäi mun huoneesta valon päälle. Taas mä unohin yhden tärkeän laitteen. Eli JBL kaiutin. Ja Jonnen siinäkin ihmettelen, että mulla on muka turvavyö kävelessä. Vaikka mulla ei ole turvavyötä kävelessä. Olen monta kertaa näyttänyt sen, mitä se juttu on. Ensi tarvena, tämän vuoden joulukalenterin ennen pitäisi tilata joku hieno tonttulakki siihen kalenteriin. Varmaan pitäisi tilata jossain lokaan marraskuussa. Se mun nyt ei mietitä vielä kalenteria. Mut sanoit vaan. Mut voi vanha tonttulakki sitten päätti hajota. Laturisit mun ohjausvoima, voi voi. En mä tiedä, miksi mä aina vastaan kiusaajien kommenttiin. Vaikka mä tiedän, että niin se ei ole mitään järkeä niissä kommentteissa. Niin miksi mun pitäisi vastata? Mulla on oikeus olla vastaamatta vihaan kommentteisiin. Jos ne ihmettelee, että miksi mä en vasta, niin sit ihmetelkää. Mulla on oikeus olla oma itsensä ja oikeus olla myös vastaamatta. Jonnet ei sitä varmaan ymmärrä. Jonnet varmaan kuvittelee sitä, että kun mä olen tämmöinen erilainen kuin kaikki muu, niin mulla ei ole mitään oikeuksia. Vai mulla on.
Ja sitä, että erilaisuus on rikkaus.
Mun mielestä jonnet aina väittää jotain tyhmiä väitteitä, mitä ei edes perä ollenkaan paikalla. Siis paikalla, siis tottakaa, jonneet ne väitteet ei pidä ollenkaan totta, sano mun sanoneen. Nää mitä mä väitän, niin ne on totta, koska mä tiedän mun omat asiat paremmin kuin jonneet. Jonneet ei oo viittinyt edes tutustua muuhun, niin siinä on mennyt nimittämään sontaa. Mut ne on niiden tapa levittää, mut mua ei vitsiäkään kiinnosta. Onneksi on nastakengät. No, ei niihin vihaa kommentteihin. Siihen kannattaa luottaa eikä uskoa. Mä sanoin, että kiusaajilla ei ole mitään armoa. Onneksi musiikki jaksaa mua piristämään minun elämään, kun nuo vihan kommentit. Toi vihan kommentti tuo minun ainoa negatiivisuutta, kun vastaan niihin. Yksi jonne väitti, että minä tai hän ei mukaan osaa englantia, vaikka sillä on englantiksi uime nimimerkki. Mä en usko sitä jonne, että hän ei mukaan osaa englantia, vaikka sillä on englantiksi joku, että niin se liittyy minuun. Ei uskaltanut laittaa suomeksi, kun hän meni sitä. Mä laitan se heti jäähylle tai bännän. Se on ihan oikein. Mitä kiusaa minun meikäläistä? Mä oon enemmän hyvien fanien puolella kuin kiusaajan fanien puolella. Näin on. Oi, oi.
käyräs moikkaamassa koiria. Ja mä vaan tähän, ei on sama syssy, ettei tarvii lopettaa sen takia. Kyllä toi lumi saa hiljaa sulaa. Onks täällä ketään? Oho! Niin kuin näette, ei oo mäyriä. Eikä hirveä. Ja onni meni takaisin koppiin. Ei kiinnostanut. Niin. Paha tee. Noin. Siinä en näin, että ei ole mäyriä. En ymmärrä, miten ne voi vielä lopettaa sitä mäyräjuttua, vaikka se on jo vuoden vanha juttu. Kyllä se pitäisi kyllä loppua. Minun mielestä. Sinne ne jäivät. Hiljaa! Heti totta. Mun mielestä kevät sais jo tulla. Joo.
mun mielestä lumet sais jo paikkoihin ja suona. No huhu, mä luulen, että äänenkello olisi jo lentänyt. Joo, tosiaan sain tänä päivänä mankoani päivitetty. Saan jatkaa siitä, mihin leveliin mä jäin. Eli mä jäin 130, eli 130 jäin. Voi olla, että mä tuun ensi viikonloppuna tänne, koska en tilannut mitään ruokaa ensi viikonloppuksi. Et. Toivottavasti syksyllä ei tule enää korona. Kyllä.
Täällä vaan sitä mennä kohti tätitykää. Joo. Näin on. Vois vaan lukea ne viakommentit ja yrittää jättää vastaamatta. Kumminkin niissä kommenteissa ei oo mitään järkeä. Ui. Kumminkin se on joku kiusaaja, kun siellä se englanniksi kirjoitettu, niin vaikka mulla ei oo mäyriä juuri ollenkaan. Ja onhan noin repaja ahaa, en mä niin. Se ei kyllä. Joo. Kohti tätitykää. Näissä kamerassa mä näyn melkein koko kylä.
Kyllä. Jep. Nyt me on perjantai ja joo. Reikiä. Huomasin vaan tupakan nummin osa maassa. Ne miksi mä näin nyt näillä etukameralla, mut mainitsin se käännäinkin takakameralle, kun voi suoraan lennosta vaihtaa, mut joo. Harmi, että THL ei ole tehnyt mitään tuohon maskisuosituksen purkaamiseen. Et. Mutta ei näitä ole suositus loppuun.
Joo. Internet ei mun mun alo. Mä en oo ainakin 100 vuotta vanha talo. Ja vielä ei pystys. Melkein saatiin tästä tunnin mittainen video. Et, joo. Mut hei, meikäläinen on nyt lopettele videon nyt tähän. Se on sitten moro. Tilaa kanavani nimeltä Jonttu Loks, ei mitään muuta.